Filmar vi nu? Okei. Miss kaikki muut on? Ei tuu. Ei tuu? Miks? Ne meni jo. Meni jo? Jaha, okei. No ei sit. No, nyt saatte valita tämmösen lapun kanssa. Yes. Mun mielestä toi Frederik-lappu on hauskaa. Ei oo mitään väliä. Ottakaa nyt vaikka 1 tai 2 tai 5. Ihan miten vaan. Johnny Cash. Sulle. Vai? Kanske. Ska vi prata svenska, Ilmari? Nä. Jag tycker om den här pojken plötsligt. Vet ni vad han valde? Han valde Tommi Läntinen. Mä tykkään susta nyt. Joo. Ihanaa, loistavaa. Kiva, kiitti. Jaha. No selitä nyt kaikille sitten, että mikä toi The Everglades-nimi tarkoittaa. Se vaan kuulostaa hyvältä. Okei. Missä sä niinku löysit sen nimen, tai te? Karttakirjasta. Karttakirja, ahaa, jaa. Okei. Bravo. Oikein hyvä. Siis, tiiäks mitä, Immu? Mä unohdin mun toi huilu. Sä olisit